S-huudot raikuvat Porin Isomäen lauantai-illassa. Erinomainen on ollut tunnelma. Paitsi on päättyy tämä tilanne. Sen joutuu Ari Gröndahlkin siinä toteamaan. Tuomaristo kokoontuu, kerrottako kuvan ulkopuolella jonkinlaiseen neuvonpitoon. Jostain asiasta. Hetkinen! Hetkinen! Siis ulosajo. Ulosajo tulee. Se tulee S-pelaajalle, mutta mistä? Nyt on dramaattisia hetkiä Isomäen lauantai-illassa. Lassi Heikkinen ja muu tuomaristo pitivät tuossa palaveria tuon pelikatkon jälkeen ja palaverin lopputuloksena Aleksi Laakso numero 90 joutuu pihalle. Oho, oho! Tuossa se tilanne on, eli tuomari koskemattomuuden rikkomisesta on tässä kyse. Näin tuomaristo tämän tulkitsee. Kova, kova tuomio. Katsotaan vielä uudelleen tässä. Joo, no. Jopa joo. Jopa joo. Puolustaa Laitinen, Jackie Doolin puuttuu peliin. Survaisee kiekon ränniin, sieltä tulee Muuli Oosten, joka pysähtyy Samuli Piipposen. Kova taklaus Karviselta, ja nyt on tuomariston käsi pystyssä. Otto Somppi loukkaa itseään tuossa tilanteessa. Otto Karvinen IFK-hyökkäistä rangaistusaitioon. Tapojensa mukaisesti Karvinen hakee siinä kaikkien aikojen pommia. Ja vähän erikoisessa asennossa Otto Somppi oli siinä vaiheessa, kun tuon taklauksen vastaanotti. Joten Rauman Lukko ensimmäistä kertaa ylivoimalle. Tässä vielä uudestaan. Ja kyllähän siinä on todella alhaalla Sompin pää. Eli niin sanotusti olisi kyllä voinut Karvinen jättää tämän taklauksen vetämättä loppuun asti. Toki oli jo lukinut kohteensa. Ja viime hetkellähän siinä Sompilla vielä kiekko karkaa. Ja täältä löytyy taklattu pelaaja Otto Somppi, joka hetken aikaa ainakin joutuu puhaltelemaan vaihtoaitiossa ja korjaamaan myös kasvoja. Siellä on verta vuotava haava vasemmassa poskessa. Ja täällä on Lukon päävalmentaja Marko Virtanen. Somppi lähtee ainakin hetkeksi käymään pukukopin puolella. Ja Otto Karvinen lähtee isoista ovista ulos. Se on ulosajo ja Lukko 5 minuutin ylivoimalle. Hidastusten perusteella tätä ratkaisua voidaan kyllä mielestäni pitää täysin oikeana. Minuuttia, 19 sekuntia on toista erää pelaamatta. Otto Karviselle ulosajo, 5 minuutin rangaistus ja Tuomas Kuronen menee tätä 5 minuuttista kärsimään. Lähtee hienosti, kalpopelaajat myös blokkailevat, mutta nyt tulee kova tärsky Halttuseen ja sen jälkeen IFK-pelaajat menevät sitten niin sanotusti omaansa puolustamaan. Kasper Halttunen saa kovan tärskyn kyllä. Onneksi nousee sieltä nuori IFK-hyökkääjä ylös, mutta tästä on selvä asia, että Kalpalle rangaistusta tulee. Ja lentää ulos pelistä. Halttunen joutuu ikävä kyllä pukuhuoneeseen, mutta Colby Sissons, Kalpa-puolustaja, lentää myös tästä pelistä ulos. Hän oli tuo Kalpa-taklaava pelaaja. Oli kova tärsky, kova taklaus, joka siinä Sissonsilta nähdään. Ja edelleen
Pienet selvittelyt tuolla päädyssä jatkuvat, kun Paajasen johdolla IFK-pelaajat menivät sinne Sisonsin kimppuun. Ja vielä sieltä näytellään merkkejä, mutta Sisonsille iso rangaistus. Ja ikävä kyllä, Kasper Halttunen, nuori hyökkääjä, poistuu myös pelistä. Ja tuli hyvä. Päähän kohdistunut taklaus on tämä jäähy. Tuli hyvin tuohon pelin sisään kyllä. Kyllä, niin tuli, ja tämäkin vaihto oli hyvä. Tässä nähdään. Ai. Kyllä toi, jos tuommoisen taklauksen tekee, se pitää osua siihen roppaan. Ja nyt osuu päähän kyllä, että ei kahta sanaa. Tuossa lähdetään pihalle. Ja tästä kyllä voi odottaa, että tulee kyllä myös jälkiseuraamuksia. Ne on sitten kurinpidon asioita se, mutta oli kyllä sen verran kova töitti. 5+20 minuuttia päähän kohdistunut taklaus Colby Sissons. 3:48 on pelattu ottelun kolmatta erää. Ja dramaattinen käänne tulee tälle pelille. Nyt tietysti toivotaan ennen kaikkea, että nuori Kasper Halttunen on kunnossa tuon. Joten Turunenkin on nyt kahteen viimeiseen otteluun kerännyt jo tehot 0+3. Ja yleisön ulvo on sitten jo seuraavaa ja tuomarin käsi on pystyssä. Joten nyt saadaan sitten jo perjantai-iltaan viritettyä pienet kokoukset. Ei tässä nyt vielä toripoliisia paikalle tarvita. Siellä on Anton Carlson selvittämässä. Ja Mikko Kaukokarin ohjaa sieltä. Kalpapelaaja jäähypenkille, kun Arttu Hyry kokee kovia tilanteessa. Ja sieltä näytetään tylysti päätyovia ruotsalaispuolustaja Anton Carlsonille, jonka perjantai-ilta loppuu tähän. 2:13 pelattu iso rangaistus Anton Carlsonille. Kalpa pelaa tämän ottelun loppuun 6 puolustajalla. Tässä tuo tilanne sinne vastapalloon ja olkapäähän sinne taklaustilanteessamme leukaperiin. Tuossa sitten ne kolahtaa, kun Hyry kamppailee kiekosta ja Carlson tulee siitä vastapalloon ylimääräisenä pelaajana. 5 minuuttia pelirangaistus, päähän kohdistunut taklaus. Liigan kurinpito reagoi sitten tähän. Katsotaan, tänään varmasti saadaan jo nopeat tiedot siitä, kun tuo liigan kurinpito ja tiedottaminen on ottanut kilometrin pituisen harppauksen eteenpäin, niin nämä asiat menevät nopeasti eteenpäin. Aleksi Klemetti menee kärsimään tuota 5 minuutin rangaistusta, joten kyllähän tuossa nyt sitten Carlsonin tempauksen myötä tämä ottelu saa aivan täysin uuden käänteen.